perjantai-päivässä mennään ja olen menossa tuota Kampaajalle hiustenleikkuuseen Juankoskelle ja kuvaan tässä nyt mennessä sitä, kun sitä entistä posti kautta osuuspankin rakennusta on ruvettu purkamaan, niin miltä se nyt näyttää. En ole nähnyt pitkiin aikoihin. Äitin luona on täällä käynyt, mutta en ole käynyt tuossa kylällä. Että nytpä siihen on oiva tilaisuus. Mietin tässä, että missähän siellä nyt on pankkiautomaatti, kun sinne Kampaajalle on tuota käteismaksu, kun se on kotiparturi. Toki sitten käy kyllä, että maksan pankkitilille suoraan, mutta katsotaan, jos se sattuu. Olisiko se siinä toisen osuuspankin, siellähän on Tuusniemen osuuspankin sivukonttori, niin jos se on siihen siirrettynä nyt se ottomatti, vai onko kauppaan pantu, sitten en osaa sanoa, mutta katsotaan. Huippufiilis on Iivo Niskasen ja Perttu Hyvärisen hiihdon jälkeen. Sen verran maltoin listoja, olin nauloja niistä irrottelemassa ja pyyhin ne maalattavat listat. Ja sen verran maltoin kyllä sitten katkaista hommaa, että katoin sen Porilaisten marssi asti sitten. Ja kyllähän siinä tunteet nousee pintaan varmaan aika miehiltäkin, saatikka sitten tämmöisiltä heikkohermosilta naisilta. Niin hienosti. Nyt pohdin, tuossahan tuo on oikealla tuo osuuspankki. Ikkunat on otettu pois ja no ei täältä päin vielä näytä miltä. Katsotaan, onko tuollahan tuo on tuo pika. Mietin tässä, että lähdenkö täältä Kuopioon, kun on kuitenkin nyt sitten jo melkein puolessa välissä. Että ja sitten huominen jäisi koko päivä tehdä sitä remonttia. Surkeen näköinen. Joo, sitä jäin arpomaan tässä, että lähenkö Kuopioon ja todennäköisesti tästähän se kannattaa nyt sitten jatkaa matkaa. Mitä täältä on, vajaa 60 Juankoskelta Kuopioon. Saa huomispäivän tehdä sitten. Lopetella remonttia, listat. Jos pelin jälkeen vaikka maalaisi tänään niitä ja niin myöhästyn siitä kyllä miesten peli eka erästä, kun se 2:50 alkaa, mutta tää käyvä vielä ystävänpäivä kukat Kampaajalle ostamassa. Hän on niin kyllä lapsesta asti minun hiukset leikannut ja aina hyvää palvelu. Kampaaja. Leena Koponen. Jurina vaan jatkuu takapyörässä. Valtavat paukut lähti jäätä. Nyt tänään aamuna. Ai, kotipihasta kurvasi. Ei ole kunnon täristimiä oikein ollut missään. Nyt olisi ne nimismiehen kiharat, niin ihan tarpeen saisi siinä testata. Kyllä minä ajattelin, että nyt lomalla, tai nyt jos Kuopiosta muistaisin ja malttaisin poiketa motonettiin tai jonnekin, niin ostaisin kunnon tunkin ja kovan vanerilipin kun laittaa alle, niin ottaisin pyörä kerrallaan irti. Saisi ainakin niin sanotusti poissulkea sen vaihtoehdon. No niin, taas ollaan Muuruvedellä. Ei joku 20 tuntia siitä, kun viimeksi täällä olin. Eli Kuopion päin. Tästä on 53 Kuopio. Niin, onhan sinne paljon asiaa nyt muistu mieleen näin. Facebookissa tuon Isokallan panimon mainoksen, että nyt on sitä roipakkaa
myytävänä, jos ei ole jo myyneet loppuun, mutta pitää käydä kahtomassa, jos ostas jonkun pullon roipakkaa ja luipakkaa ja sitten sitä, onko se jotain lakkalonkero vai mitä se Metsamani videolla, niin nähnyt semmoisen pullon, ainakin etiketillä sen tunnistaa sieltä hyllystä, jos en, en muista nimeä mitä se oli. Juomat hankittu. Remonti. Jälkeiset pölyt saa huuhilla. Puoli pulloa, jos ottaisi sitten. Ostin roipakkaa ja luipakkaa ja sitten sitä lakkalonkeroa. Ja nyt lähdetään kodin terraan. Pahin painajaisen Ikea. Nyt on käyty kodin terrassa ja S-Marketissa ja siinä vieressä. Ja tää on viimeinen koetus. Tuolta ulos sitten ja tavarakyytti. Tässähän se on. Se komeus ja aika helposti löytyikin, mutta meikäläisen tuurilla niin tuote on tilapäisesti loppuvarastosta. Ei vitsi voi olla totta.
Siinä on tommonen, jos ottais kaksi tuommoista, pikkusen tulee kalliimmas. 160 tulee kaksi noita. Tuossa on ollut 149 yhtenäisellä pöytälevyllä tähän tulee se jakovel. Mutta kaikki vaihtoehdot, mitä katoin, mitkä minua olisi miellyttänyt ja minun tarvetta, niin oli loppuvarastosta. Olisi kannattanut ehkä soittaa, mutta enpä kyllä arvannut näin iso liike. Voi Jeesus. Ihan turha reissu. Eniten harmittaa se, kun jos olisin lähtenyt suoraan ilman tätä lenkkiä, olisin kerinnyt ensimmäisen erän alkuun kahtomaan miesten peliä. No, nyt mennään miten mennään, mutta en kyllä olisi ikinä uskonut, että odotimme juuri sinua lukkeen oven yläpuolellakin. Niin mitte te minua ootitte, kun ei teillä ollut edes sitä, mitä minä olin vailla. En mitään löytänyt sellaista, mitä oli ajatellut täältä ostaa, verhotankoa ja sitä lipastoa ja valaisinta. Mutta joskus käy näin. Niin, nytpä lähdetään sitten kotiin. Veronika. Veronika tutkii, mitä kaupungista ostettu. Nyt ollaan kotona. Minä esittelen loppuvuoden saunajuomat. Siinä on lakka, lonkero, siinä on luipakkaa ja siinä on roipakkaa. Sitten sain jonkun verran potkittua auton lokasuojista, mutta ei ollut kuin ohut semmoinen piikki mulla, lyhytvartinen. En yltänyt, että tuolla niin kuin kauttaaltaan noissa lokasuojissa on, ei tässä edes kuvassa erotu, miten valtavat möykyt. Ja sitten tuonne tien varteen lähtiessä jo aamupäivällä, milloin läksin, niin putosi jo iso kokkare, kun tuossa peruutia kiänsin. Mutta nyt ollaan kotona ja lähdetään kahtomaan jääkiekkoja ja puretaan ostoskassit ja tehdään jotain ruokaa. Aina saa pistää koiraa ehtiä, kun se on aina jalan juuressa. Tehdään jotain ruokaa ja sitten rauhoituttaa illan viettoon. Pitää nyt Iivo Niskosen kunniaksi niin yksi pullo maistella roipakkaa. Sitten loput jääköön myöhempiä käyttötarkoituksia varten. Heippa!